Vapaudesta ja sen vahvistamisesta keskustelee työllisyysasiantuntija Rahim Alizada, räppäri Se Roosa ja kuntapoliitikko Janika Roivainen. Se on juurikin näin. Keskustelua fasilitoi Pyry Aarnio ja meidän ohjelma alkaa tänään erityisellä musiikkinumerolla. Sen jakelee meille artisti Se Roosa biisillä Vaikea olla vapaa. Ole hyvä Se Roosa. Hit it! Kiitos erittäin paljon. Ja nyt sitten siirrytäänkin tähän meidän puheohjelmaosuuteen, eli pyydän täältä meidän muut puhujat, eli Pyryn, Rahimin ja Janikan mun kanssa tänne lavalle. Kiitos. Se on. Yes. Kiitos esityksestä, Roosa, ja kiitos, että kutsuit meidät tähän lavalle. Jännittääpä vähän. Sä oot, Roosa, heinolainen nuori artisti ja räppäri. Ja oot tehnyt musiikkia nuorten vaikeuksista, esimerkiksi mielenterveyden ongelmista jo kohta 10 vuotta. Kerro, mistä tää sun äskeinen Vaikea olla vapaa -biisi on syntynyt? Joo, tosiaan toi Vaikea olla vapaa -biisi on ihan mun alkutuotantoa. Se on ollut aikaa, kun
tosi vaikeat ja isot tunteet on vellonut sisällä ja mä oon halunnut purkaa niitä jotenkin niin kuin biiseihin ulos. Ja silloin tämä vaikea olla vapaa syntyi juurikin siitä tunteesta, että tässä maailmassa voi olla tosi vaikea olla vapaa, mutta mä oon halunnut myös kannustaa muita siihen vapauteen. Joo. Vapaus ei tosiaan ole ihan helppoa. Sitä voi olla vaikea käsittää ja sitä voi ehkä olla vaikea myös ottaa. Ja ehkä vapaus on myös pelottavaa, kun ei ihan tiedä, että mihin se voi johtaa. Roosa, mikä on vahvistanut sun vapauden tavoittelua taiteilijana? Kyllä mä uskoisin, että siihen on vaikuttanut tosi paljon niin kuin ympäristö, omat läheiset, sitten tietenkin oma rohkeus myös tehdä asiaa ja sitten totta kai ihmisten vastaanotto, eli se positiivinen vastaanotto on kannustanut jatkamaan sitä. Niinpä, läheisten tuki ja toi positiivinen palaute on tosi tärkeää. Erityisesti nuorten elämässä mä ajattelen, että kiittäminen ja kannustaminen on erityisen tärkeää, kun sillä voidaan vaikuttaa tosi paljon nuoren omakuvaan ja siihen, millaisia mahdollisuuksia nuori näkee itselleen tulevaisuudessa. Me kehutaan Suomessa toisiamme harmillisen vähän, että vaikka aika pienillä kehuilla me voitaisiin vahvistaa toistemme rohkeutta tarttua vapauteen. Rahim, sä teet yhteisötyötä ja työtä maahanmuuttajien parissa, erityisesti nuorten parissa. Oot tehnyt jo pitkään ja auttanut varmaan satoja, ehkä tuhansiakin ihmisiä. Ja oot itse myös aikoinaan tullut Afganistanista Suomeen. Mitä vapaus merkitsee sulle tänään henkilökohtaisesti? No mulle vapaus henkilökohtaisesti tarkoittaa sitä, että ihminen saa elää ilman pelkoa. Sitä, että saa olla oma itsensä ja ilmaista ajatuksiaan haluamalla tavallaan ja vaikuttaa omaan tulevaisuuteen ja mahdollisuuksiin ilman, että joutuu jatkuvasti miettimään, että onko siihen lupa. Ja tällaisena maahanmuuttajataustaisena ja pakolaistaustaisena ihmisenä, niin mä olen nähnyt myös sen toisen puolen ja tiedän, miltä tuntuu esimerkiksi olla ilman turvallisuutta, ilman oikeutta unelmoida tai vaikkapa ilman mahdollisuutta vaikuttaa omaan tulevaisuuteen. Ja mun mielestä tämä kaikki alkaa hyvin yksinkertaisesta asiasta ja se alkaa siitä, että miten me kohtelemme toisiamme ihmisinä. Niinpä. Siitä se nimenomaan alkaa. Tosi syvällinen viesti. Kerro jostain sellaisesta tilanteesta, jossa joku nuori, jota sä oot viime aikoina auttanut, niin on päässyt kiinni siihen omaan vapauteen. Kuten siinä sä mainitsin, niin mä oon auttanut aika paljon nuoria ja mä teen maahanmuuttajien kanssa aika paljon työtä ja vapaaehtoistyötä. Niin viimeksi tuossa parisen viikkoa sitten eräs nuori otti yhteyttä ja oli hyvin ahdistuneena ja stressaantunut omasta tilanteestaan, koska oli saanut Suomen kansalaisuuden, mutta myös kutsuntoihin. Ja häntä pelotti, koska hän on syntynyt sodan keskellä, kasvanut sodassa ja menettänyt veljensä omien silmiensä edessä sodassa. Niin sanoi, että mitä me voidaan tehdä asialle. Niin mä sanoin, että ei haittaa, istutaan alas, mietitään tätä asiaa. Ja varattiin hänelle yhdessä lääkäriaika ja mä korostin hänelle, että kerro rehellisesti kaikki yksityiskohdat lääkärille, jotta hän voi tehdä sulle oikeudenmukaisen arvion sun tilanteesta. Ja siinä hetkessä mä tavallaan ymmärsin uuden näkökulman vapaudesta. Ja se on se, että vapaus ei ole aina sitä, että saa tehdä joitakin asioita tai olisi oikeutta tehdä joitakin asioita, vaan se on myös sitä, että ei tarvitse tehdä joitakin asioita. Se on sitä, että ihmistä ei pakoteta asioihin, jotka ovat kerran jo rikkoneet hänet. Niinpä. Ja joskus on tärkeää vaan se, että antaa hyvän neuvon, mistä sitä vapautta voi tavoitella, niin kuin sä olit tässä tehnyt. Ja auttaa sitä nuorta saamaan oma asiansa kuulluksi, koska vapautta on myös se, että tullaan kuulluksi. Mistä mulle tuleekin mieleen, että tässä keväällä Sekaisin chatissa järjestettiin nuorten vaikuttamispottikysely, jossa nuoret kertoivat, että heistä tuntuu, että heitä ei kuunnella sellaisissa aikuisten asioissa. Ja ehkä tällaisia aikuisten asioita on vaikkapa politiikka. Janika, sä oot Riihimäen nuorin kunnan varavaltuutettu. Kerro, millaisissa tilanteissa sä oot nuorena poliitikkona tuntenut olevas vapaa? Mä
koen, että paikallispolitiikkaan osallistuminen on antanut mulle paljon niin kuin vapauden kokemuksia. Mä tunnen vapautta esim. Silloin, kun mä saan muiden aktiivien kanssa jakaa ajatuksia ja mielipiteitä ja ylipäätänsä, että mä uskalsin lähteä politiikkaan mukaan, niin se on ollut vapauttavaa. Sitten mun uudet toimintamahdollisuudet, mitä mä oon saanut tähän politiikkaan lähtemisen myötä, niin esimerkiksi me ollaan päästy järjestämään erilaisia tapahtumia. Esimerkiksi tuossa kuukausi sitten oli rasismin vastaisella viikolla, niin me järjestettiin tämmöinen tanssitapahtuma, niin se oli aika magea. Musta on tosi huikeeta, miten sä oot jo 25-vuotiaana politiikassa mukana ja lähtenyt nuorena politiikkaan. Vapaus vaikuttaa yhteiskuntaan vaatii rohkeutta mennä ja ottaa itselleen sitä tilaa. Ja musta ainakin on tosi rohkaisevaa, että sä oot saanut tällaisia tilaisuuksia sitä käyttää. Rohkeutta vaatii myös taide. Roosa, mikä sut saa tuntemaan itsesi vapaaksi? Kyllä mut niinku vapaaksi saa tuntemaan tää niinku artistius nimenomaan. Kun mä aloin julkaisee musiikkia, niin se oli tietynlainen niinku käännekohta. Ja mulla oli siinä niinku ero vaikeasta parisuhteesta ja sit musiikki vaan vapautti. Mua ei niinku kiinnostanut enää muiden mielipiteet eikä kritiikki silleen, vaan mä vaan halusin julkaista ja mä julkaisin ja mä sain olla täysin oma itteni. Ja se oli mulle niinku tosi vapautta. Sä oot löytänyt sellaisen oman tavan toteuttaa vapautta ja ilmaista itseäsi välittämättä muiden ennakkoluuloista. Ja se on kantanut selvästikin hedelmää. Mä huomasin, että sun YouTube-kanavalla on enimmäkseen kannustavia kommentteja. Eikö ole näin? Joo, kyllä on ja se on tosi kiva juttu. Niinpä. Mun mielestä on ihan mahtavaa, että sosiaalisessa mediassa on tällaisia tilejä, jossa lähestulkoon kaikki kommentit on positiivisia. Mites Rahim, mikä sulle oli ensimmäinen kerta, kun tunsit itsesi vapaaksi? Tunsin itseni ensimmäistä kertaa vapaaksi oli silloin, kun tulimme Suomeen perheeni kanssa 10-vuotiaana ja oli kesä ja sitten meidät tavallaan käskettiin koulun penkille keskellä kesää ja valmistauduttiin siihen, että syksyllä alkaa koulut ja piti oppia joitakin suomenkielisiä sanoja ja numeroita. Ja ennen sitä me asuttiin Iranissa pakolaisina ja siellä me ei saatu käydä koulua. Ja mun unelma oli se, että mä saan käydä koulua. Ja mä muistan edelleen, että me istuttiin pikkuveljen kanssa ikkunan ääressä, kun me katsottiin niitä muita lapsia, jotka käveli kouluun. Ja me kysyttiin meidän äidiltä, että miksi me ei saada käydä koulua, ja hän ei oikein osannut vastata siihen. Mutta sitten Suomessa taas käskettiin menemään kouluun, ja se oli jotenkin vapauttavaa. Ja joskus sellaiset asiat, jotka tuntuu vaikka velvollisuudelta, niin joillekin se voi olla vapautta. Niinpä, me puhutaan Suomessa oppivelvollisuudesta, mutta ihan hyvin me voitaisiin puhua vapaudesta oppia. Meillä kaikilla on oikeus ja vapaus sivistykseen. Janika, mitä puolia sä näet vapaudessa? Vapaudessa on mun mielestä monia puolia. Loppupeleissä se on mulle sitä, että uskaltaa mennä pelkojaan kohti rohkeasti, mutta sillä on myös niin kuin aika arkisiakin puolia. Esimerkiksi kun mä saan ajella moottoripyörällä kesällä niittyjen ohi tai tanssia vapaasti musiikkiin, ja niin silloin tulee ainakin mulle sellainen tosi vapaa olo, että ne voi olla ihan tuollaisia arkisia juttuja, mutta pakko sanoa, että vapaudella on myös taloudellinen puoli. Myös. Mitä sä sillä taloudellisella puolella tarkoitat? No, se, että millainen taloudellinen tilanne sulla on, niin sehän niin kuin määrittää ne raamit, että miten vapaasti sä voit liikkua sun elämässä, miten hyvin sä voit toteuttaa itseessä niitä asioita, mitä sä haluat niin kuin tehdä. Niin kuin, mä koen, että moni nuori varsinkin nyt potee tätä taloudellista ahdinkoa ja sen tuomaa vapauden niin kuin pienentymistä tai sen tunteen pienentymistä.
Että joo, se on. Niinpä. Onko jotain muita sellaisia vapauden kääntöpuolia, mitä sä oot omassa elämässäsi huomannut? Joo, no jos miettii politiikan puolta vaikka, niin välillä siellä tuntuu, että kun on vielä niin nuori, niin pitäisi vaan olla hiljaa ja oppia ja kuunnella niitä kokeneempia ja vanhempia ihmisiä, vaikka mut on tietenkin valtuutettu olemaan siellä ja olen ihan yhtä pätevä kuin he, mutta tulee aina semmoinen fiilis, että osaanko mä nyt oikein tätä. Joo. Niin. Kyllä. Joo. Joskus voi nuoreen just kohdistua sellaista niin kuin painetta katsoa ja ehkä oppii aikuisilta, vaikka oikeasti aikuiset vois oppia nuorilta ihan yhtä hyvin. Niin. Ja mä ainakin itse ajattelen, että uudenlaiset näkökulmat auttaa meitä paljon paremmin niin kuin tätä maailmaa parantamaan. Ja tässä tänään ainakin kaikki meistä on niin kuin ylittänyt sellaisia esteitä, mitä vapaudelle ehkä voi olla, ja tullut ilmaisemaan itseään vapaasti ja kertomaan just niistä tärkeistä asioista. Rahim, sä kerroit, tai sä lähdit tekemään tätä niin kuin työtä just sen takia, että kaikki ei ole kokenut sitä vapautta, tai maailmassa on se ongelma, että ei kaikki ole vapaita. Niin se epäkohta on tässä maailmassa edelleen. Tälle aikuisena, millaisissa tilanteissa sä huomaat oman vapautesi nykyään? No mä voisin kertoa sellaisesta tilanteesta silloin, kun vuonna 2015 Suomeen saapui paljon turvapaikanhakijoita ja mä olin vastaanottokeskuksessa töissä ja silloin oli varmaan joku perjantai-ilta. Olin tekemässä viimeiset työtehtävät ja silloin sama aika juttelin niille asukkaille omalla äidinkielellä ja mä kerroin heille, että mitä mä aion tehdä viikonloppuna ja minne mä menen ja puhuttiin perheestä ja sellaisista asioista. Ja sen jälkeen kun mä lähdin siitä töistä kotiin ja se vastaanottokeskus oli Hyvinkäällä, niin yleensä kun ajaa moottoritiellä, niin hukkuu ajatuksiin, niin silloin mä tavallaan tunsin, että oi vitsi, että mä oon vapaa. Että mulla on perhe ympärillä, mulla on niin kuin vapautta suunnitella viikonloppua ja mulla on vapautta mennä mihin mä haluan. Ja samaan aikaan niissä keskuksissa asui vaikka satoja ja tuhansia ihmisiä, jotka odottivat lupaa aloittaa elämänsä uudelleen. Ja silloin mä tajusin, että vapaus niin kuin alkaa hyvin yksinkertaisista asioista. Vapaus on joskus tosi arkipäivästä. Mä oon miettinyt samaa, kun on suunniteltu tätä meidän puheohjelmaa ja alkuun mä olin vähän silleen pulassakin, että mitä me nyt puhutaan vapaudesta nuorten kanssa, että mitä se vapaus edes on. Ja sitten mä itse tulin ihan samaan tulokseen, että oikeastaan se on sitä, että voi elää sitä oman näköistä elämää. Et mulla on itse henkilökohtaisesti transmiehenä ollut vapaus korjata kehoani niin, että nyt mä oon vapaa muiden ehkä ennakko-oletuksista muhun ja pystyn sen takia elämään niin kuin sitä oman näköistä elämääni just niin kuin haluan. Tämän keskustelun aikana mulla on tullut sellainen fiilis, että me voitaisiin oppia toisiltamme ja muilta nuorilta vielä tosi paljon vapaudesta ja siitä, millainen yhteiskunta paremmin takaisi vapautta kaikille. Kysellään enemmän toisiltamme ja kuunnellaan toisiamme enemmän. Puhutaan enemmän vapaudesta. Ihmiset, puhukaa vapaudesta, siitä, mitä se teille tarkoittaa ja miten sitä voisi vahvistaa. Roosa, sä oot kirjoittanut myös kappaleen nimeltä Voimaa, ja ihan tähän ohjelman loppuun me kuunnellaan sun esitys siitä. Tämän biisin myötä me halutaan kannustaa kaikkia miettimään joku yksi sellainen asia, minkä sä voisit omassa elämässäsi tehdä, jotta jollakin nuorella joku nuori saisi voimaa toimia vapautensa puolesta ja vaikuttaa. Ja tämän ohjelman jälkeen tai tämän esityksen jälkeen, kappaleen jälkeen me ollaan tuolla lämpiön puolella jatkamassa keskustelua. Tulkaa mielellään jatkamaan keskustelua meidän kanssa. Tässä vaiheessa minä, Rahim ja Janika kiitetään ja annetaan lava kokonaan Roosalle.